Hei rakkaat laatuelokuvien ystävät ja tervetuloa Totuus elokuvasta vlogin pariin. Tällä kertaa keskustellaan elokuvasta Tropic Thunder ja mulla on tässä vieraana Juhani Putkonen, jonka osa teistä ehkä tuntee nimellä Putkola. Mitäs jävä? No ei mitään, hyvää ja kiva olla äijän vieraana ja kiitos kutsusta ja tosiaan mahtavaa, että saatiin onnistua tää juttu, että vihdoin ja viimein. Joo, mä sanoisin, että varmaan ainakin yli vuosi ollaan tätä niinku yritetty säätää, mutta molemmat on niin helvetin kiireisiä, niin. Mut joo, nyt on leffa katsottu ja keskustellaan siitä. Joo, eli tosiaan siis Juhanihan toivoi, että hän haluaisi keskustella tässä meikäläisen vlogissa Tropic Thunderista. Miksi? Miksi Tropic Thunder? No siis itse asiassa sehän meni sille, että mä taisin laittaa sulle viestiä, että miksi ette oo käynyt tätä leffaa läpi sun vlogissa jonkunkaan, ja sit sä heitit, että no hei, että tehdään me se juttu, jos se nyt ihan väärin muista. Oliko jotain tämmöstä? Todennäköisesti jotain tämmöstä. Mun mielestä tämmöstä, mutta mun mielestä Tropic Thunder on yksi kaikkien aikojen parhaita komedioita, että mä sytyn siihen aivan helvetisti, ja jos esimerkiksi sä kukaan katot nyt tätä, että on nähnyt sitä leffaa, niin vittu katoo se. Kyllä. Joo, siis nyt tulee spoilereita, nyt tulee tosi paljon spoilereita, me tullaan käsittelemään tämä koko leffa. Ja jos et ole nähnyt elokuvaa, niin älä katso tätä, vaan pistä pois, tsekkaa Tropic Thunder ja vasta sen jälkeen palaa tämän videon pariin. Mutta ennen kuin pureudutaan Tropic Thunderiin, koska kyseessä on komedia, niin kysytään, mitkä on niinku sun preferenssit tälle niinku komedian saralla, eli mitkä komediat puree? Helvetin paha kyssäri. Mutta Tropic Thunder, joo. Komedia, on ollut paljon hyviä komedioita. Tuossa me puhuttiin Super Bad, on esim. Niinku semmonen, mikä on ihan hemmentin hyvä. Siinä on huikeat näyttelijät ja se on semmoista huumoria ja siitä löytyy itse asiassa, mitä nytkin katsottiin tuossa leffassa, niin ainakin yksi tyyppi. Joo, Bill Hader. Bill Hader, joka oli siinä, oli Superbadissa sikaa hyvä. Mutta kyllä niinku hyvä komedia, no Hangoverit, kaikki tommoset. Kyllä mä tykkään tommoset niinku NS laatukomedia Hollywood-hömpästä, tiedätkö? Ja niin isot Hollywood-komediat uppo. No joo, mutta kyllä mä tykkäsin myös tästä, missä ne lähtis digiboksiin, että suomalainen ykkönen, sika hyvä. Napapiirisankarit, se oli hyvä. Tykkään siitä ja mut sit jos saa vähän sanoa, että jostain muusta leffamausta, niin mun mielestä esim. Toi Wolf of Wall Street on maailman paras elokuva. Se on niinku mun all time ykkönen ja sit esim. Näistä viimeisimmistä, mitä on nähnyt, niin A Star is Born, niinku 5/5, okay. Aivan huikee. Siis, ja tämmösenä musa- ja rockidikkarina, niin Star is Born, niin se on kyllä mun top kolmosessa niinku all timeissa. Mutta jos keskustellaan niin ihan tästä Tropic Thunderista. Voidaan keskustella Tropic Thunderista. Joo. No siis leffahan tosiaan kertoo niin kuin elokuvan tekemisestä, mikä menee ihan päin vittua. Eli jätkät on tekemässä tämmöistä isoa Hollywood-tuotantoa, mikä kertoo niin kuin Vietnamin sodasta. Ja elokuvahan alkaa niin kuin Vietnam-elokuvana, mutta sitten vaan jossain vaiheessa tulee niin kuin se cut, niin kuin, että okei. Ja hypätäänkin yhtäkkiä siitä Vietnam-elokuvasta siihen, että nyt ollaankin tekemässä niin kuin Vietnam-elokuvaa. Ja mä itse asiassa tässä vaiheessa mä nautin todella paljon, koska tässä alkukohtauksessahan on niin kuin viittaus suoraan Platooniin, joka on mun mielestä paras Vietnam-leffa ikinä. Ja tässä on paljon muutakin niin kuin, näihin niin kuin Vietnam-leffoihin semmosia viittauksia. Leffassahan tosiaan, no Ben Stiller on pääosassa. Sitten täällä on Robert Downey Jr. ja myös muitakin kumppaneita. Saatanan kova kästäys, että tuossa leffassa on niin kuin, että Robert Downey Jr., Ben Stiller, Jack Black, Bill Hader ja vittu Tom Cruise vetää aivan jäätä. Siis niin kuin, unohtakaa kaikki muut Tom Cruisen leffat. No ehkä Top Gun ei kannata unohtaa, mutta niin kuin, jumalauta se on kovaa tässä. Siitäkin voidaan puhua myöhemmin, mutta kun sanoit, että leffa alkaa tällä kohtauksella, tällä sotakohtauksella, niin leffohan alkaa itse asiassa tämmöisillä elokuvatrailereilla, mitkä on niinku aivan helvetin hauskoja, ja siitä mun pitää nostaa esille semmonen elokuvatraileri kuin Satan's Alley, mistä mä niinku sytyin aivan helvetistä, että voisiko ne tehdä sen leffa. Et en tiedä, syttykö äijä, mutta Tobey Maguire, Robert Downey Jr., homo
pappeja, kun ne nyt on siinä, en tiedä, aivan todella munkkeja, niin ihan saatanan kova sytyin. Joo, no siis, niin, no siis nämä feikki-trailerit, mitä tuossa leffa alussa näytetään, niin nehän tavallaan niin kuin, esittelee ne hahmot. Tyypit, ketkä on niin, niin kuin, niin, just että siinä on niin kuin tämä Jack Blackin hahmo, joka on tehnyt tämän The Faddies Fart 2, mikä on niin kuin, siis irvailee näille Eddie Murphyn mikä Nati Professor 2:lle The Clumps -leffalle, jossa niinku Eddie Murphy näyttelee kaikki roolit, niin tässä niinku Jack Black veti vähän niinku saman setin. Ja ja sitten tietenkin tää niinku tää siis Ben Stiller, joka on niinku siinä silleen niinku maailman suurin toimintatähti, joka on tehnyt niinku näitä leffoja, jossa on niinku miljoona jatko-osaa. Ja et niinku leffassahan ideana on just se, että toi Ben Stillerin hahmo on vähän semmoinen hiipuva tähti, ja tämä on niinku sen viimeinen tavallaan mahdollisuus sille, että syteen tai saveen, että tämä elokuva niinku määrittää sitten niinku hänen tulevaisuutensa. Leffahan lähtee tosiaan siitä, että ne on tekemässä tätä leffaa. Kaikki menee ihan päin vittua silleen, että ne on kuvannut jo 5 päivää, mutta ne on jo nyt niinku kuukauden kuvausaikataulusta myöhässä. Tämä on maksanut aivan liikaa rahaa, ja sieltä niinku tämä Tom Cruisen näyttelemä tuottaja tulee linjoja pitkin niinku sille ohjaajalle sille, että nyt vittu oikeasti, että jos sä et saa tätä hommaa toimimaan, niin vittu sulle käy huonosti, tai että sun ura oli niinku tässä. Ja mulla itsellä niinku, se oli niinku nimenomaan tehty tästä ohjaajasta, että se oli englantilainen, niin mä just mietin, että okei, että olikohan tämä pieni viittaus, koska tässä on näitä Vietnam-viittauksia, niin Stanley Kubrick, joka oli englantilainen, niin että onko tämä, joka on tehnyt siis Full Metal Jacketin. Niin, että siinä oli tavallaan, niin onko tämä nyt jollain tavalla niin kuin siihen viittaus vai mä mitä? Kyllä mä väitän, että siinä voi olla. Sitten ne tekee sen jutun, että eli Nick Nolten esittämä, oliko Four Leaf Tayback, niin saa tämmöisen idean, että sanoo tälle. Siis tämä Four Leaf Tayback on siis tämä tyyppi, joka on kirjoittanut sen kirjan. Entinen Vietnam-veteraani, joka on kirjoittanut sen kirjan, mistä nyt tehdään leffaa. Ja se on niinku se vitun kova jätkä, joka on siellä, niinku, että kun me oltiin Vietnamissa, meni näin. Ja just sille, sun pitää viedä nämä näyttelijät sinne viidakkoon, sinne paskimpaan paikkaan, että sä saat niinku näistä jätkistä kaiken irti. Kyllä, ja sitten ne lähtee sinne tosiaan toteuttaa sitä juttua. Ja jos ei vielä ole mennyt vituiksi, niin sitten se menee niinku vasta oikeasti vituiksi. Niillä oli niinku tarkoitus, että ne kuvaa sen semmoisen, onko se nyt gorilla-style, ja on vähän kameroita piilotettu ympäri viidakkoa, ja niillä on kässäri, mutta sitten, no eihän siinä kauan mene, kun tämä ohjaaja, brittiohjaaja Damien Cockburn, oliko ranskalaiseen miinaan astuu ja räjähtää aivan paskaksi koko äijä. Jatkaa vähän all over the place. Joo, se täytyy sanoa, että se on hauska kohtaus, kun se ekan kerran katsoo. Mun mielestä se on helvetin hauska kohtaus, niin kuin tuossa juteltiin leffo aikana. Taisitkin sanoa, että harmi kun muistit sen kohtauksen. Et se on kyllä piru hauska, ja muistin, kun mä sen ekan kerran katsoin, niin mä olin se, että mitä vittua tässä tapahtuu. Et no se levisi nyt tuusan paskaksi se äijä. Se oli hauska kohtaus. Jatka vaan. Mä en muista, mitä siitä on. Mä oon nähnyt tämän leffan. Ei mun on pakko sanoa, mutta tässä vaiheessa. Mä oon nähnyt tämän leffan varmaan ehkä 14 kertaa. Tää oli ehkä 15. Ja Vänttisen Tuomakselle terkkoja. Mä tiedän, että se kattoo tämän. Me ollaan Vänäänkaan erittäin kovia Tropic Thunder-faneja. Ja meillä on Vänäänkaan tämä Never Go Full Retarded läppä lähtenyt aika isolla rullaan Vänäälle terkkuja. Joo, tämä on tässä siis elokuvassahan idea on just siinä, että kun ne lähtee tekemään sitä leffaa sinne viidakkoon, ja sitten tämä Ben Stillerin hahmo on niinku, se on aivan niinku täysillä siinä sille, että okei, nyt me tehdään tämä leffa, ja niin just se, niinku, se ei usko, että se ohjaaja oikeasti räjähti, vaikka niinku siellä on tämä Robert Downey Juniorin tyyppi, joka on sille, että hei, tämä oikeasti kuoli, niin Ben Stiller on sille, älä vittu pilaa tätä leffaa, nyt lähdetään tuonne mettään, siellä on ne kamerat, nyt tehdään tämä, mutta hommahan menee vituiksi, koska siellä on paikallinen huumekartelli. Niin, tai siis ei, että, kartelli, mikä se on? Mutta siis siellä on niinku tyypit, jotka viljelee oopiumia ja jalostaa sitä heroiinia, ja
niin kun nämä on tullut niiden reviirille, jolloin sitten kun nämä tyypit lähtee tekemään sitä leffaa, niin siellä sitten pyörii siellä viidakossa näitä tyyppejä, jotka sitten kaappaa muun muassa tämän päähenkilön sinne niin kuin omaan leiriinsä. Ja sitten niin tästähän tulee niin kuin tavallaan sellainen pelastustehtävä, että se itse asiassa, mistä se leffan pitikin tavallaan kertoa, että tässä pelastetaan tyyppi tämmöiseltä niin kuin, vankileiriltä, niin tästä tuleekin itse asiassa niiden elämästä tulee se, mitä ne lähti kuvaamaan. Kyllä, joo. Just näin. Ja no on se niin kuin, sekin, se kun ne matkaa siellä sen viidakon läpi ennen kuin toi se Ben Stillerin hahmo vangitaan, niin siinä on helvetin hauskaa dialogia. Mun yksi lempparikohtauksista on just tämä, mitä äskenkin sanoin, tämä Never Went Full Retard, kun ne puhuu, että mistä Academy niin kuin, antaa palkintoja, ja sitten se heittää siinä toi... Se on tehnyt sen Jimble Jack. Vittu, mä osaan näin puhua, koska... Simple Jack, koska... Niin, koska täällä on otettu vähän urheilujuomaa niin sanotusti, mutta siis niin, eli tämä Tuck Speedman, eikö niin? Joo. Ben Stiller, eli päähahmo, oli tehnyt tämmöisen leffan kuin Simple Jack, jossa se esittää semmoista niin jälkeen jäänyttä imbesilliä kuin voi olla. Vähän niin kuin Forrest Gump, mutta... Mutta niin kuin todella kovalla kertoimella. Siis mulle tuli mieleen itse asiassa niin kuin Adam Sandlerin leffat, tiedätkö? No siitä. Ehkä vähän, mä en dikkaa Sandlerin. En mäkään yhtä. Eikö se ole ihan turha? Se on ihan turha. Se on väsynyt. Joo, no varmaan sen takia tulikin mieleen sulla. Joo. Mut niin, se on tehnyt semmoisen Simple Jack-leffa, missä esittää niin retardia kuin voi ihminen olla. Ja sit ne käy siitä ton sen Robert Downey Jr. hahmon kanssa keskustelu, että miksi hän ei saanut siitä niinku Oscarin, ja sitten tää kertoo vähän totuuksia, että... Ja toi leffa niin mun mielestä toi pitää sisällään tosi hyvää niin dialogia, just kaikki viittaukset siihen, että... Siis pieni on helvetin, juttui, mitä helvetin niin kuin... hauska niin dialogin on, no, osalta. On, se sika hyvä, just mitä säkin niin sanoit, sit siinä oli jossain vaiheessa heitti se Jay Baruchelin hahmo sen, että miksi Hollywood lähti tekemään Blu-ray, no se oli sen takia, kun pornoteollisuus ja peliteollisuus päätti, että nyt kyllä tehdään Blu-rayta. Sitten sä olit vielä siinä silleen, että hei, tää on muuten fakta. Mitä niin kuin mä en taas tiennyt, mutta mä ajattelin, että totta kai ne, niin kuin, se on niin kuin uskottavaa, kun se kertoo sen faktana tossa. Ja mutta siinä on niin paljon hyvin sit Jack Black, kun se hävii noin sen Jelly Beansit siinä, niin se kans vetää. Täytyy sanoa, että mä en ole mikään Jack Black-fani, mutta kyllä se tossa on vitun kova. Että niin se on yksi hauskimpia niin sit kuitenkin. Pitäisikö sun kertoa katsojille, että mitä nämä Jelly Beansit on? No joo, siis se... Oliko se nyt sitten keulaa vai oliko se nyt sitten heroini? En mä tiedä, mä en huumeista silleen niinku itse tiedä, mutta kai se, siis heroiniinhan ne menee sitten, niin, menee se... lopuksi semmoisen motherload of heroin, mutta en mä tiedä, oliko se sitten herskaa vai kokainia vai mitä se oli. Mutta siis siinä... koukussa se oli anyways. Joo, siis mut tässä leffassahan just kerrottiin se, että kun se pidätettiin, koska sillä oli nimenomaan herskaa ja liimaa ja aivan, mä en muista aivan, mitä vielä aivan. Kolmatta. Mulla meni toi niin, ohi. Joo, siis kun siinä oli se vitun, kun se sekoili niin jossain ensi-illassa. Se alus, joo. Mutta just nimenomaan se, että et, tota, niin, niin kun, ilmeisesti se oli heroinia, plus että se mitä se otti sieltä Jelly Bean pussista, niin se oli keltaista, ja mä oon ymmärtänyt näin elokuvista, että se niinku tää keltainen jauhe on vähän niinku herskaa. Okei, no mutta se sit oli jo, herska, niin, koska niin, se että... oli heroini, mitä ne siellä viljeli. Niin. Mikä oli sille vitumoinen, niinku, siis kun se tajuaa sen, että, joo, se on että hei, tuolla on heroinia, niin vittu se ilme, kun joo, se kirkastuu. Se on niin raju, sitten se vieläkin selittää se Baruchelin hahmo siinä, että joo, että tätä kutsutaan joskus, että Heroin Highway, tästä menee niinku kaikki. Täällä tuotetaan eniten, sit se on vaan siis silleen, että wow, et vittu, nyt on kova meininki. Niin, että nyt mä oon taivaassa. Joo, jep, ja sitten se myöhemmin, kun sanotaan kävittää, että mä jään tänne basecampiin, mutta on viimeinen reissu, josta laskitte mut sinne mukaan, että siitä ei hyvä seuraa, mutta se on hauska, kun siinä tosiaan siinä Jack Blackin hahmo, Jeff Portnoy taisi olla, niin hävii ne Jelly Beansit siinä matkalla ja kaverille lyö pienet niksat siihen päälle, niin sitä on kyllä hauska seurata, että se on kyllä niinku todella hyvä suoritus ja hauska. Vaikka Jack Blackista niin tykkääkään, niin tossa on helvetin hyvä. Joo, siis mulla on niinku Jack Blackista itsellä semmoiset fiilikset, että et, tykkään näyttelijästä, siis se on tehnyt vaan helvetin huonoja leffoja. Mm.
Ja ei hirveän hyviä roolisuorituksia niissä leffoissa, mutta sitten kun Jack Black on elementissään, esimerkiksi tämä Dinosaur D, mikä on niillä se bändi, tai Dinosaur D niin kuin tämän toisen jäbän kanssa, niin niissä se on niin kuin aivan tulessa ja I fucking love it. Niin kuin siis Jack Black on niissä helvetin hyvä. Se oli myös helvetin hyvä vuoden 2001 vai 2002 Music TVn movie vai video awards, mikä se onkaan. Mä saatan muistaa tonne. Kun ne teki, siinä oli Sarah Michelle Gellar oli toinen näyttelijä, ne teki niin kuin, näistä leffoista tämmösiä uusinta niinku kohtauksista, tiedätkö, näitä niin kuin uusinta versioita oli Spider-Manin legendaarinen suutelukohtaus, missä se on niin kuin roikkuu pää alaspäin, mutta siinä oli vaan Sarah Michelle Gellar ja Jack Black, ja sitten oli tämä Lord of the Ringsissä, missä se on niin kuin ikään kuin, mä en nyt muista, että kuka hahmo se oli vai oliko se oma itsensä, mutta se on tässä tämä Elrondin niin kuin Council of Elrond-kohtaus, jossa ne puhuu, niin kuin, että mitä sille sormukselle pitäisi tehdä, ja sitten siihen oli niin kuin liitetty tälleen green screen tyylillä näihin shotteihin niin Jack Black, ja siis se oli aivan mahtavaa, kun se puhui just sille, että okei, mulla oli tää sormus, mä menin, oli tavernassa vähän juotava ja näin, join vähän liikaa maitoa, ja no okei, long story short, vetää housut alas ja näyttää niin kuin bang, että nyt on jätkälle laitettiin tää The One Ring niin kuin kulliin kiinni, siis niin kuin prinssi Albertina, ja se on niin kuin mahtavaa, kun siihen on leikattu just silleen, että Elijah Wood niin kuin Frodona, joka tuijottaa alaspäin, ja sitten siinä vaiheessa näytetään tämä Jack Black, joka on silleen, Frodo, yo, eyes up here. Jaha, siellä niinku. Joo, tämä palvelu pelaa siinä pesolla. Hyvä, kiitos. Niin, mutta joo. Mut joo, anyway, se oli sun Jack Black monologi hetki siinä. Black, Jack Black on parhaimmillaan helvetin hauska. On se, ja on se tossa tosi hyvä, mutta sitten, no mitä sä niinku tykkäsit noista niinku suorituksista, jos mennään niinku hahmojen tai näyttelijöiden kautta, niin miten sä niinku noita reittaisit? Helvetin jees. Siis oikeesti tässä jotenkin tässä leffassa niin kuin jokainen näyttelijä on paikallaan. Helvetin ja hyvät kästäykset mun mielestä. On, niin kuin helvetin on kyllä, hyvä. Kyllä. Siis ja jokaisella niin kuin hahmolla on paikkansa. Tässä on. Mistä tykkäsit vähiten? Danny McBride, mutta Danny McBride, joka oli siis tämän niin kuin leffaporukan se pommimiestä, joka niin kuin tekee erikoistehosteita, niin se oli ehkä se, mut se voi johtua myös siitä, että mä en jotenkin Danny McBrideista noin niinku muutenkaan näyttelijänä hirveästi perusta. Niin se voi olla myös se, että et siinä naamassa on tietysti niinku jotain, mikä ärsyttää, koska mä en ole ikinä niinku digannut sitä, niin se voi olla. Mut siis, no miten sulla? No mä en, mulla on vähän samaa, mä en jotenkin niinku, mulla ehkä se Nick, mulla se Nick Nolte ei jotenkin tässä kuitenkaan lähtenyt. Tosi se eniten least favorite oli se lapsi, siis sen huumeporukan se lapsi päällikkö, pomo, mikä on vitun tyhmä idea, mitä käytiin läpi, kun katsottiin että niinku, et okei, et sulla on tässä satana tämmönen vittu 50 hengen, tiedätkö, vitun kovia äijiä huumekartelia, ja sitten se, ja siellä siellä on semmoinen 9-vuotias niin lapsi, hei. Ja siis siellä tuotetaan oikeasti heroinia niin kuin siis silleen, tiedätkö, miljardien edestä. Jep. Niin, sitten niitä johtaa joku semmoinen 10-vuotias kersa. Joo, se on niinku ehkä ainut niinku mun mielestä väsynyt läppä tuossa leffassa. Että ehkä se oli yksi, mutta se ei tietenkään ollut sitten taas semmoinen hahmo, niinku, kun miettii noita kaikkia pääosaa juttuja. Mutta ehkä se Nolte on mulle ehkä vähän semmoinen, että se, vaikka se on tärkeä hahmo tässä, se on hyvä hahmo, mutta ehkä se, ja sitten, no en mä, niin se, mun, no nehän vetin sen Danny McBriden kanssa aika niinku tiiminä tossa, että ne ei sit ollut taas sitä ihan sitä pääjuttua, mut niinku puhuttiin, niin hyvä kästäys, ja onhan tossa niinku helvetin hyvin toimia, ja sit kun mennään niin hyvin, niin voidaan kohta puhua sit Tom Cruisesta. Joo. Vittu terve. Nick Noltesta täytyy sanoa sen verran kyllä tässä, että niin mun mielestä se sopii tosi hyvin tohon rooliin, kun se on niinku vanhan liiton Hollywood-näyttelijä, se on aika rujo ja semmonen karski, niinku kirveellä veistetty kaveri, ja sit kun tietää kaikki sen niinku historian, tai tiedätkö, 2000-luvulla se on ollut nimenomaan, on näitä mugshotit aikoinaan kiersi netissä, kun se oli muistaakseni rattijuopumuksesta pidätetty tai vastaava, niin Nick Nolten niin parhaat päivät oli ohi, niin tavallaan se sopi tohon hahmoon, koska se oli just nimenomaan semmonen elämänsä parhaat päivät nähnyt tyyppi, joka oli sit vaan silleen, niin kuin, että
No, se oli just nimenomaan karski äijä, joka sitten toisaalta, sehän paljastuu tämän elokuvan aikana, että sehän on huijari. Niin, että se ei edes ikinä ollutkaan Vietnamissa, vaikka tämä mukaan kertoo niin kuin hänen omista Vietnam-kokemuksistaan. Joo, no mä vaihan tuon vastauksen, kun sulla on niin hyvä perustelu tässä. Se on ihan päällikkö tuossa. Mutta okei. Joo, siis mulla oli ehkä jotain siinä. Mutta parhaat. Parhaat, no siis... Kyllähän niin kuin Robert Downey Jr. Kirk Lazaruksena, niin jumalauta siinä on kyllä ollut niin kuin hauska setti, kun ne on miettinyt, että kun kaveri vetää ihon pigmentin vaihdon vaaleihoisesta tummaihoiseksi, että se menee näyttelemään tummaihoista sotilasta tonne, ja muutenkin se, että se on, kun ei kuvata, niin se ei tiputa sitä, tiedätkö, rooliin, vaan se vetää niin kauan, kun se aloittaa niin kaikki rooli. Kaikki muut on silleen, että mitä vittua sä pidät vielä tuota roolia yllä, että ymmärrät sä, että me ollaan oikeasti kuseessa, me ei enää kuvata leffaa, niin jatka vaan sille, pitää joo. Sen rooli. Joo, se vetää sen roolin, ja se sanoikin se jossain vaiheessa, tekee sen siihen asti, kun DVD-kommenttiraita on, kun hänen kommenttiraita on kuvattu, niin sit voi drop the act, mikä on niin kuin helvetin hauska, sit niille tulee sen Al Pacinon kanssa hyvä, niin what do you mean you people, kun kaksi tuommoista. Meitä on sorrettu 400 vuotta ja sitten se on vaan, dude, vittu sä oot australialainen äijä, että niinku mikä helvetti tässä. Siinä niinku hemmetin hauskaa dialogia niiden kesken ja se on hienosti tuotu esille. Mutta joo, siis tässä täytyy siis niin kun välikommenttina sanoa niille, jotka eivät ole nähneet elokuvaa ja eivät ole vielä stopanneet tätä videoa, niin se, että Al Pacino ei ole siis Al Pacino näyttelijä, vaan Al Pacino, joka on niinku räppistara, joka niinku, se on räppistara ja tää on niinku tyyliin se eka leffa, jota se tekee ja Booty Sweat, niinku, siis se on mahtava, kun se siinä tulee heti ensimmäinen itse asiassa näistä fake trailereista, niin tulee mainos se on niinku meidän leffa, ekana pari mainosta. Niin, pari mainosta, niin tulee just tää Booty Sweat, joka on niinku vähän sellainen, tuli siis Pepsi Maxi niinku tuli kaikista designista mieleen, niin Budisvettiä ja niinku mahtava se, että kun ne tekee sitä leffaa, niin se on silleen, nyt täytyy ottaa Budisvettiä, mitä mä ostin tuolta Danangista, niin ai vittu, tää on hyvä, siis, niinku just niinku, tämmönen sponsoridiili. Siis, todella ei yhtään päälle liimattu huomaamaton mainos, kun se kaivaa se sieltä, hei, missä se kamera on, hei, no mä otan tästä vähän tätä Bille, mä otan vähän tätä Budisvettiä tästä, että niinku, et ei oo yhtään niinku, muista, no tää on Budisvettiä, tää on hyvä. Mut joo, niin, hyvä, että korjasit ton, koska joku voi luulla, että se on oikeesti Al Pacino. Niin, niillä oli hauskaa dialogia. Sitten, no mun siis, no niin kuin on käyty läpi, että tuossa on monta helvetin hyvää, mutta sit kyllä niin kuin vittu Tom Cruise on vaan niin kuin mun lemppari tossa niin kuin sivu. Onko se sivurooli nyt sit, minkä se vetää siinä? Joo, kyllä se sivuosassa on, mutta helvetin hyvä sivuosa. Siis hei jumalauta. Niin, joo, mä en tunnistanut niin sitä ekalla kerralla, kun mä näin tän leffan, niin mä en tajunnut, että se on Tom Cruise. Mä oon varmaan tajunnut. Tai ainakin aluksi. Joo, mutta mä varmaan tajunnut, että mä olin vaan kyllä kanssa, niin kun näki sen leffa, oli sille, että se jäi niin kuin mieleen silleen, että, niin kuin, että ei jumalauta, kun sä oot tottunut näkeen Tom Cruise Mission Impossiblessa ja tiedätkö siellä. Semmoisena kauniina, komeena niin kuin pääosa kyllä poikana. Niin sit se vetää tommosen, niinku, onhan se tossakin kovis, mutta se on niinku, ja sit kun ne on vielä maskeerannut se semmoiseksi vähän lihavaksi. Vitun karvaset kädet. Niinku ihan todella karvanen äijä, ja sit niinku, ketä ei kiinnosta vittuakaan, niinku mikään. Et se on niinku ihan sama, että niinku, et, hei, se on kyllä niinku, sit mä tykkään, sit ne dance moveit ja kaikki, kun se kuuntelee räppiä siellä, niin ei jumalauta, se ihan vitun kova. Se on muuten ihan helvetin hyvä kohtaus, missä se tulee tämä Matthew McConaughey, joka on siis tämän niin, Ben Stillerin siis tämä agentti, niin se saapuu sinne niinku paikalle silleen vaatimaan, että hei, että meillä on soppari, että mun asiakkaalla pitää olla tämä niinku TiVo, niinku, siis tämmöinen maksu-TV niin siellä. On the set, kuvauksissa. Niin on the set, niin että hän pystyy katsomaan tätä ja näin, että mulla on tässä soppari ja näin. Ja sitten kun tulee tämä Tom Cruise, joka on silleen niinku, siis se jotenkin se kohtaus karkaa niinku lapasesta, ja sitten kun se alkaa niinku, että no niin, nyt kuunnellaan tätä musiikkia, ja sitten se heittää jotain läppää siinä, ja Bill Hader siellä sen takana vetää se tosi awkwardia ketkutusta, ja sitten se heittää niinku niitä jotain, siis
niin, kuin niin noloja laineja sieltä, että ei mitään järkeä. Siis, siis on niinku welcome to the goodie room. Welcome to the goodie room. Mutta siis tämä leffa osaksi niin pelaa tosi hyvin semmoisella niin awkward huumorilla, yep. Joka on niin kuin, semmoista, tuottaa niin myötä häpeää. Kyllä, kyllä. Ja just semmoista pientä niin kuin nyanssia ja sitä dialogia, mitä siellä on. Niin tuossa on niin, kuin niin paljon juttuja, nyttenkin kun katoin sen 15 kerran, niin taas varmasti jotain tiekka bongas sieltä. Että et, tota, on hieno, hieno kela. Joo, on kyllä siis, niin kuin itsekin nautin tästä. Siis, sanotaan näin, että sä mainitsit tuossa aikaisemmin, kun keskusteltiin, niin tota, sä sanoit, että tää leffa menee niin kuin heittämällä top kolmoseen. Niin kuin, siis komedioista. Kyllä, komedioista. Mutta mä tykkään tästä leffasta. Tässä on paljon hyviä juttuja. Ja mulla ehkä on nimenomaan se, että kun mä itse tykkään niin kuin Vietnamin sotaan sijoittuvista elokuvista, ja tässä on paljon referenssejä. Tässä on niin kuin, nimenomaan Platoon, minkä mainitsin. Sitten Full Metal Jacket, ehkä niin kuin, tällei Kubrick ehkä on siinä se juttu. Ja sitten tämä koko homma, että niin kun elokuvan tekeminen on helvettiä, niin mulle tulee mieleen... Sulla on vielä siitä. Mutta tässä on se, että toi ilmestyskirja nyt, niin sen elokuvan tekeminen on ihan helvettiä. Joo. Niin että onko tässä tavallaan viittaus siihen? Ja lopussa on sitten se, kun tämä tota, niin Ben Stillerin, tai mikä se oli? Tuck Speedman on... Tota, se on siellä leirissä ollut tarpeeksi kauan vankina, eli mitä, 2 päivää. Niin sillä on, niin kuin, se hänestä on tullut jo tämmöinen vähän niin kuin Marlon Brando tai tämä Eversti Kurtz tuossa ilmestyskirja nytissä, kun se on silleen, mä oon kotona, niin kun ne tulee pelastaa sitä, niin ei mua tarvii pelastaa, mä oon kotona. Niin ihan samanlaisia, niin kuin samanlainen valaistus, ja niin kuin, että sitä kuvataan samalla lailla kuin Brando ilmestyskirja nytissä. Niin ehkä tämmöiset asiat tavallaan... Niin kuin, teki mulle, tiedätkö, että mä tykkään tästä leffasta tosi paljon, mutta mun mielestä komediana tää ei ole niin hersyvä kuin esimerkiksi vaikka Superbad. Niin kuin siis, tiedätkö, mä nautin tästä paljon, mutta niin kuin, tää ei ehkä ole komediana, tiedätkö, semmonen, että ihminen, jolla ei ole samanlaista kosketuspintaa, niin ei välttämättä nauti niin paljon. Niin saat tosta niin paljon irti. Niin. Mä en oikein osaa, mä nautin myös Superbadista helvetisti, mä en niin osais vertaa. Mä en osaisi sanoa, että kumpi on parempi leffa, mutta sitten taas tää varmasti tekee se, että mä just niin kuin sanoin tossa, että Vänään kanssa katsottu tää niin monesti, ja sitten tiedätkö, se on niin kuin meille tullut semmoiseksi leffaksi, että niin kuin me laitellaan tänäänkin päivänä vielä välillä jotain, did you went full retard läppiä, ja tiedätkö, että siitä on tullut sitten semmoinen juttu, että me on niin kuin nostettu sitten taas meille kahdelle toi, niin kuin, ja on monen muunkinkaan jutellut tästä leffasta, ja niin kuin digannut ihan helvetisti, ja näin, mutta tota... Niin, en mä tiedä, kysyit sä. No, mut siis toisaalta komedia on vaikea. On vaikea laji. Koska, ja komediassa on se, että jokainen ihminen, jokaista ihmistä naurattaa eri asiat, jolloin niinku komedia on silleen, niinku, että ei voi, että komediaa ei voi samalla tavalla arvottaa kuin ns. Niinku draama-elokuvaa tai tämmösiä niinku vakavasti otettavia elokuvia siinä mielessä, että niinku tämmösiä... Komediassa on vaikea löytää semmoisia objektiivisia asioita, mitä tiedätkö, arvostella ja tähän tyyliin, koska jokaisen ihmisen huumorintaju on niin erilainen. Kyllä. Sen takia tämä on niin kuin, tosi vaikea. Mutta yksi juttu tässä leffassa, mikä täytyy nostaa esille, on nimenomaan tämä Robert Downey Jr.'n hahmo, joka on niin kuin mies, joka menee niin pitkälle sen roolin kanssa, että se tosiaan niin kuin vaihtaa ihonsa pigmentin. Eli käytännössä 2000-luvulla Robert Downey Jr. näyttelee blackfacea, mikä oli, tiedätkö, niin kuin aikoinaan niin kuin joskus, siis way back when, Pekka ja Pätkä neekereinä, että maalataan naamat mustiksi ja heitä on hauskaa, niin nyt tässä leffassa tehdään tämä blackface sillä tavalla, että okei, se ei ole tänä päivänä enää ok, mutta tässä leffassa niin, se on tehty silleen, että mun mielestä se on täysin ok, koska vaikka se okei, tässä on kommentaaria myös siihen, koska tässä on se oikeasti tämä Al Pacino-hahmo, joka niinku kommentoi sille, että et sä ole oikeasti niinku musta mies, että mitä vittua. Niin, mä tavallaan nautin siitä, että on samaan aikaan kommentaari, mutta on tehty kuitenkin silleen niinku
kuitenkin sitä, niin kuin, että siitä blackfaceista revitään sitä huumoria ja näin, mutta niin kuin, mut mä sanoisin, että tästä ei voi suuttua. Tai no, eihän mä voi tietää, niin kuin, tiedätkö? No, että se nykyään voi sanoa mitään, että joku suuttuisi tyyliin. Niin. Mutta no, nykyään se oli 2008 tehty, tuo leffa, mitä siitä on, 11 vuotta. Mm. Ai ihan hyvin kestänyt mun mielestä aikaa. Kun todella mietit, hyvin, niin, todella ja hyvin. Sit, kun sä mietit, että tommonen komedia, niin aika kovia niin kuin, kuitenkin action-kohtauksia ja semmosia. Niin kuin, et, joo, iso, niin, isoja, isoja. Isoja tavallaan, sitten, niin kuin silleen, että mitä toskin, kun, sitten, kun säkin elokuvan tekijänä, en tiedä, kun ihan ton budjetin leffoja päässyt vielä tekemään. No. Mutta, no, mutta kun taas kyselin kaikkea, niin et ihan hauska kuulla, että niinku, et päiväkissä otetaan kuvaa vaan yhtä tuommoista räjähdyskohtausta ja näin. Niin, mun mielestä siinä on hyvä sekoitus niinku kaikkea. Ja tykkään sotaleffoista, että niinku säkin. Niin, varmasti se on myös yksi niinku iso kulma, miksi toi iski muhun niin paljon ja näin. Et, en tiedä, menkää katsoa. Kattokaa sitä. No, okay, viimeis... Kirjoittakaa tuohon kommenttiboksiin. Että niin nimenomaan, hyvä. Alapuolelle, niin, alapuolelle tuohon noin niin kommentteja leffasta. Viimeiset sanat. Muuta kuin, että, ai että kyllä muuten Ville Veino niin tuopista maistuu juoma hyvältä. Viimeiset sanat. No, sano se ekana viimeiset sanat. Okay. Mä en keksinyt mitään. Joo, siis mun mielestä oikein hyvä toimiva komedia. Mä en yleensä tykkää komedioista, koska mun mielestä komedioista ja kauhuelokuvista noin 98% on paskaa, koska joko kauhuleffat ei pelota tai komediat ei naurata. 98%. Ja tämä menee mun mielestä niin kahteen pinnaan. Tämä menee mun mielestä kahteen prosenttiin. Tämä ei ole niinku komedioiden silleen, mä en sano, että tämä menee välttämättä top kolmoseen, ehkä top vitoseen tai ainakin top kymppiin. Tai ainakin niinku hyvin lähelle. Mutta tämä on niinku, tämä menee siihen niinku parhaaseen 2% komedioista, mitä mä oon nähnyt. Hienosti sanottu, Rauli. Ei mulla tähän oikeastaan muuta. Mun mielestä tää on taas niinku, on varmasti tullut jo tässä esille ja en olisi varmaan tätä leffaa valinnut, jos tää ei olisi mun mielestä aivan saatanan hyvä komedia. Ja mä pidän, jos multa kysytään, että mikä on sun mielestä paras komedia, niin mä melkein heitän tänne. Kyllä tää tulee mulla ekana, että en mä niinku muuta osaa sanoa kuin, että kiitos äijälle. Hei, kiitos. Tää oli hauskaa ja jos tää meni siihen sun 2%, niin ehkä mä saan joskus valkkaa vielä jonkun toisen leffa. Todellakin. Ja sitten katsotaan paljon tälle tulee ensinnäkin katselukertoja ja menkää kaikki ihmiset villebeno.comiin, jos niin kiinnostaa hyvät kotimaiset vaatteet, niin sieltä löytyy. En tiedä, kiitos Rauli. Joo, hei, kiitoksia ja mä pistän itse asiassa Villebenon vielä tuon sähköpostiin. Siis nettisivujen osoitteen tuohon alapuolelle, jos ette tiedä, että mistä on kyse, niin käykää tsekkaamassa. Hei, kiitoksia kaikille katsojille ja kiitos Juhani. Ei mitään, kiitos. Tää oli mahtavaa. Ja never went full retard. Nimenomaan. Hei, valkkaa seuraava leffa. Katsotaan, että mitä katsotaan seuraavaksi. Joo, mä valkkaan jonkun erilaisen leffan. Yes.